sähkömoottori, iso vanha. Siinä on tommonen poltin, onks toi ollut öljy poltin, ja tää on ollut eräänlainen kattila. Täällä kiertää vesiputket täällä ympäri tuolla. Tommoset putket. Onko niissä mennyt vesi tai ilma? Sitten se kuum on puhaltanut tänne liekin ja kuumentanut noita putkia, ja mikä sillä putkissa on mennyt? Onko sillä mennyt ilmaa vai vettä vai mitä? Ja se on ollut semmonen joku lämmön, joku kuuma veden lämmön kehitin tai joku tämmön lämmön siirintämä. Ja tossa on toinen. Olisi kiva tietää, että minkälaisia myrkkyjä tähän maahan on imeytynyt tämmöisten laitteiden jäljiltä. Tämä maaperä saattaa olla aika saastunut. Tähän tulee asuntoja. Tuossa menee Hämeentie. Ja tämä alue on nimeltään Koskenmäkeä. Tässä on ollut ilmeisesti joku nahkatehdas vai mikä tässä on ollut. Joku tämän tyyppinen laitos. Tuolla oli semmosia betonialtaita isoja tuolla. Niissä oli jotain litkua virrannut. Että kyllähän tää varmaan on aika saastunut alue.